Jussi Koivumäki, perjantai tulee kovaa vauhtia vastaan. Viime vuonna pelailit pääasiassa puolustuksessa takakentällä ja nyt sut on istutettu tuohon keskushyökkäjäkalustoon running backiksi. Miltä muutos tuntuu? No, junioreissa pelannut aika paljon eri pelipaikkoja, niin kyllä se aika helpolta tuntui sitten, kun oli kumminkin koko talvi aikaa reenata sitä. Mikko Jokadeneissa on auttamassa sitä. Onko se vielä luisampaa kuin pelata puolustuksessa? No, iskuja tulee enemmän ja että aina sut vedetään paskaksi rakennalle. niin. Minkälaisia mietteitä lähdetään Helsinkiin haastamaan kolminkertaista peräkkäistä Suomessa? Kyllä, nyt meillä on kova jengi kasassa, että luotto on todella kova, että voitto ja mikään muu ei kelpaa. Miltä vaikuttaa meidän ulkomaalaiskalustoon? Keskushyökkäjän silmiin, sieltä löytyy linjamiehiä, puolustuksen miehiä, vähän sieltä sun täältä. Kyllä, se ihan tässä vaiheessa suhteellisen hyvältä näyttää, mutta töitä on kumminkin tehtävä vielä. Varmaan vähän joka osastolla. Joo. Viime kausi meni niin kuin meni, eli saldohan oli sinällään hyvä, mutta sitten bensa loppui siellä viimeisessä pelissä ja loppui vähän pelaajatkin. Kuinka paljon jäi hampaan koloa viime kaudesta? No, kyllähän se on aina ärsyttää hävitä playoffeissa, mutta kyllä siinä parempi joukkue voitti, kun pelaajat loppui, niin oltaisiin mennyt varmahan siellä kumminkin hävitty sitten siellä finaalissa. Ei niin. Nyt hirveästi pysty ilman running backeja lähteä peliä voittamaan. No kyllä se aika hankalaa kieltämättä taitaa olla. Kolme suomalaista running backeja rotaatiota tulee. Miltä se vaikuttaa? Joo, nyt on hyvä niin kuin asetelmat lähteä peliin, jotta periaatteessa tällä hetkellä kukaan ei ole avattava, vaan pyöritellään kolmea jätkää siinä koko ajan. Spliteistä pelataan ja yhdestä pätistä. Kaiken näköistä on tulossa. Niin. Viime vuonna keskushyökkäjien kohtalo on ollut erityisen mairitteleva. Kaksi kotimaista running backia molemmilta luut säpäleiksi. Pelottaako? Ei. Kyllä, jos sitä hajoaa, niin sitä hajoaa. Ei sitä saa pelata sillä lailla. Että sitten se varsinkin menee pelipilalle, jos sitä ajattelee. Nyt on täysin kotimainen valmennusryhmä. Onko se tuonut jotain uutta? No, onhan se paljon, jotta no, talvella pelikirja ei ollut lähellekään sama kuin tällä hetkellä, mutta idea oli aika lailla sama, jotta kyllä siinä on saanut hieltä paljon enemmän niitä pelikuvioita sitten. Mites nämä harjoitusolosuhteet? Monitoimihalli palvelee läpi talven, se on aika hyvä juttu kuitenkin. Se on aivan mahtavaa ja siellä on hyvät olosuhteet treenata ja on monenmoista Amerikan härpäkettä. Niin, pallokonetta sun muuta. Pistäis vielä veikkaus tähän loppuun, että mitä meillä on tuliaisina perjantai-iltana? Kyllä, se voitto on kahdella maalilla erolla. Siitä lähdet. Kiitos. Veli-Pekka Jaakonsaari, meillä on tällainen runningbackien teemapäivä tässä, nyt mennään äijä peräkkäin. Viime kausi päättyi vähän ikävästi. Joo. Oikeastaan kaikilta meidän keskushyökkäjiltä. Onko meidän keskushyökkäjillä huonot luut? En tiedä, mikä siinä on sitten. On sitten luut vai paskaa säkeä, tai siis huonoa säkeä, tai mitä on. Mutta nyt kävi näin. Niin. Ja harvinaista itsellekin sillä lailla, vaikka on tuolla sillä lailla kyllä pahimmissakin tapauksissa niin kuin tuolla niin laskettunut rinteellä tällainen, en satuttanut itsellä, mutta ei ole niin mitään poikki mennyt ikinä. Niin, oikeastaan siinä meni meidän pelisuunnitelmat myös viime vuonna, kun ei ollut enää keskushyökkäjiä ja kauheasti heittää kehiin, niin paha on pelata. Minkälaisia ajatuksia uusi kausi, toinen kausi sulla Vaahteraliigassa, niin mitä mielessä? Ihan hyvällä mielellä ja nyt on taas niin kuin, kyllä mun mielestä meidän joukkuekin niin kuin, niin hyvällä eforilla lähtee tähän kauteen ja ehkä paremminkin, voisi sanoa, että paremmin valmistauduttu tulevaan kauteen, mitä viime vuonna herättävissä. Ja itse kanssa reenannut kovaa ja pystyy vetämään täysiä ja tällainen. Itsekin on parantunut vähän viime kauteen, että se oli vähän kokeilua vielä viime kausia. Missä vaiheessa toi solisluu tuli sitten niin vimpan päälle kuntoon, että pääsit treenaan tosissaan? Tammikuun alussa heti vuodenvaihteen jälkeen mä sain ottaa jo ensimmäiset kontaktit ja ihan hyvältä vaikutti, että kyllä täysiä siitä asti menty, että hyvä juttu. Meillä on kokonaan vaihtunut valmennus, mennään kotimaisin voimin. Ei tarvitse ainakaan niin kuin ihmetellä
tuota, niin, ei tule kielimuuria niin sanotusti, paitsi Pohjanmaa maanese, mutta se on yritettävissä. Niin, murre vähän, mutta siis joo, siis toi on hyvä, että meillä on nyt saatu valmentajia. Ja, tota, no, niin ei ole sitä kielimuuria ja on tota, niin tietotaitoa paljon. Että, ja sitten niin kuin, nimenomaan noita pelipaikkavalmentajia on ollut enemmän. Ja, niitä on ollut kyssäriä heitetty ja saatu vastauksia saman tien, että niin, hyvä näin. Perjantaina mennään Helsinkiin peräkkäin kolme suomestaruutta vuottaneen Roosters vieraaksi. Minkälaisia ajatuksia? Ihan hyvällä fiiliksellä tosiaan. Saa nähdä nyt mitä tapahtuu sitten perjantaina. Kovaa mennään ja katsotaan mihin tämä talvikausi on niin kuin, tuonut. Että perjantaina sen nähdään. Mutta tässä ei lähdetä kuitenkaan sillä viisiin, että kuuluu jo, että me ollaan hävitty täällä. Ei tosiaankaan. Päinvastoin, että niin kuin ihan voittoon mielessä lähdetään. Ja sitä lähdetään voittoon hakemaan totta kai. Näin, ei mitään. Kiitoksia tästä. Joo, kiitos. Vastuuvalmentaja Henri Kotanen. Kausi on alkamassa. Jänskättää. Kyllä, pikkuhiljaa pitää ollakin perhosia vatsassa. Että tuota, perjantaina olisi kauden kick-off ja sitten lähdetään kohti kautta 2015. Minkälaisia aseja lähdetään? Aika on hyvällä mallilla. Että meillä on joukkue hyvin kasassa. Muutama pelaaja puuttuu armeijan takia, mutta muuten on porukka hyvin kunnossa ja hyvin ehjänä. Luottavaisin mielin. Asiat on muuttunut viime kaudesta monillakin tavalla valmennusryhmää pelaajistoon. Joka vuosi kokee vähän evoluutiota, varmaan pelikirja on. Kyllä, sanotaan, että kaikki on muuttunut. Niin, että niin kuin uutta painosta pukkaa. Kyllä. Kuinka hyvin on pelikirja uponnut nuorten miesten ajatusmaailmaan? Se on aika hyvin, että ollaan pyritty tuomaan riittävä määrä näihin reeneihin, mitä on saatu tavaraa sisään, ja kyllä ne on hyvin sisäistänyt, että tuota, kyllä nyt pitää näillä ikävuosilla ja pelaajilla oppia hyvinkin äkkiä uusi pelikirja. Niin, että siellä ei sitten vastuuvalmentajalta lähde vähän kihukset tuolla kentän laidalla heti muutama ensimmäisen yrityksen jälkeen? Ei lähde, kyllä mä luotan, että jätkät tietää mitä tehdä. Kuulostaa ihan hyvältä. Kolminkertainen mestari vastassa peräkkäin, siis Roosters. Olet nähnyt pari peliä punanuttujen jyräilevän tuossa. Toinen oli vähän vähemmän jyräystä ruotsalaisia vastaan, mutta toinen meni ihan ok. Mitä se kertoi sulle Roostersista? Kyllä mä näkisin, että siellä on, sanoisin, eri joukkue, mikä viime vuonna, että heiltä 31 pelaajaa on lähtenyt Roosterista pois, että yksi joukkue lähtenyt ennen. Niin, kyllä se on joukkue muuttunut aivan erilaiseksi, niiden pelisysteemikin on vähän muuttunut. Että eiköhän siellä pelata niillä, mitä on vahvuuksia käytettävissä. Niin, eli siitä olisi voitu nyt niin kuin kimpassa rakentaa jonkunnäköinen joukkotuhoase ja hävittää kaikki vanhat pelikirjat ja systeemit. Kyllä mä uskon, että on pitkälti niin on varmasti käynyt, että tehdään pelikirjat sen mukaan, mitä tuota pelaajia on tarjolla. Kuuden joukkueen sarja on kapein, mitä on aika pitkiin aikoihin. Puolesta vai vastaan? Puolesta ehdottomasti, että kuusi joukkuetta, kun se on kaksinkertainen sarja ja ei aiheuta mitään napinaa, että kun pelataan vaan kerran jotakin vastaan, että nyt on kaikkia vastaan kaksi kertaa ja se on paras mun mielestä mitä on, ja samalla se vaikuttaa siihen, että jos divarissa on 10 joukkuetta, niin divari tuottaa pelaajia liikaa ja pidetään liikaa tasaisesti. Mutta pitääkö jatkossa mennä edelleen tällä kuudella vai laajennetaanko se sitten kenties sun mielestä 8? Kyllä mä liputan kuuden puolesta. Jos joku multa kysyy, niin mä sanon, että kuudella mennään. Mielenkiintoista. Ei mitään, me lähdetään kohti Helsinkiä perjantai-aamuna ja katsellaan sitten, mitä sieltä on tuliaisina. Mitä veikkaat? 2 pistettä.